Lakkakivitalo Hauskaks on värikäs ja moderni kivitalo. Talon ulkoisesta ilmeestä sekä nimestä Hauskaks välittyy asukasperheen halu saada viihtyisä ja toiminnallinen koti. Rakentaja voi valita valmiin taloratkaisun lakkakivitalojen mallistosta tai kuten tämä messutalon tuleva omistaja suunnitella talon lähes kokonaan omien toiveiden mukaan. Talon suunnittelussa on haettu koko perheen asumismukavuutta. Iso ja avara yläkerta on talon sydän. Sen takia keittiö- ja oleskelutilat ovat yläkerrassa. Oleskelutila laajenee vielä lasitetun parvekkeen ansiosta. Ikkunoista avautuu näköala muun muassa lähellä olevalle järvelle. Makuuhuoneet ja peseytymistilat sijoittuvat alakertaan. Talon rakenneratkaisut ovat energiatehokkaita. Lakkakivitalojen ekoharkkojen lisäksi yritys on kehittänyt ratkaisun kylmäsiltojen katkaisuun. Käytössä on uusi rakenne, jossa valettavan harkon betoni ei tule maasta sisäseinään saakka, vaan kylmäsilta katkaistaan. Lakkakivitalot on osa Lakan Betoni Oy:tä. Talojen suunnittelutyön tuloksena on syntynyt uusia rakennusratkaisuja, jotka edustavat energiaa säästävää rakentamista ja viihtyisyyttä asumiseen.